Moikka vaan kaikille. Tänään mulla on täällä Turun piirien vetäjä Katja. Ihanaa, kun pääsit tulemaan. Kiitos. Moikka vaan kaikille. Haluatko sä vähän kertoa, kuka sä oot? No totta kai. Mä oon Katja ja Martineero sukunimeltäni ja koko elämäni on tehnyt tällainen töitä tämän kauneuden alan edessä tai takana, miten sen nyt sanoisi. Ja sitten mä rakastan ihmisiä, ihmisten kohtaamista, ylipäätään kaiken näköistä kauneuteen liittyvää. Mä tiedän, että se on mun ihan elämäntyöni. Mä eilen rupesin valmistamaan rakkaalta ystävättäreltä saaneen komputsasienen, niin tein ensimmäiset komputsasysteemit, laitoin teet tulille ja muuta. Mun tyttäreni tuli kotiin ja hän katsoi, että kun mä siellä keittiössä kokkailin, niin sit hän oli ihan, että tämä ei äiti sovi sulle yhtään. Mulla lensi ne kaikki teet, kun mä olin sitä laittamassa sinne kannuun ja sitten laskemassa se mun aavakomputsani sinne kannuun, niin ne lensi kaikki lattialle ja siellä oli varmaan jotain 3 litraa sitten sitä teetä. Ja sitten ei muuta kuin alusta uudelleen, että vähän kärsivällisyyttä vaadittiin. Sitten me tultiin siihen tulokseen, että mun tarvii tehdä vaan tukkaa ja meikata ja viihdyttää niitä asiakkaita ja luoda niin ihanaa energiaa, hyvää oloa. Ja, kyllä. Niin, eikä tehdä mitään ruokaa. Ei se kaikille kokit ole sitä varten. Niin, just näin. Ja se mua naurattaa, kun mun oma sukunimi on kokki, mutta en mä osaa ruokaa tehdä. Ihanaa. Joo, kyllä mäkin ajattelin, että käyks mä hakemaan semmoisen taulun. Mulla on semmoinen aika valkoinen keittiö, että semmoinen taulun, että hei, täällä sitten kaikki tilataan suoraan tuolta, mikä tää on tää. Tämä ei ole nyt mikään kaupallinen niin yhteistyö, mutta huudurasta. Mutta ainoa, että mä asun niin korpimetsässä, että ei sinne kyllä pääse edes tulemaan. Pakko yrittää itse tehdä. Jep. Miten sä oot löytänyt sit henkisen polun? No mikäs tässä nyt sit voisi olla semmoinen pääelementti? Varmaan monien juttujen summa. Tämä on varmaan aika kliseistä, mutta tietenkin elämän erilaisten asioiden kautta, mitä on elämässä tapahtunut, on ollut tosi isoja elämän käänteitä, mitkä on sitten ruvennut ehkä itselle tehnyt sellaisen, että alkanut etsiä jotain vastauksia jostain muuta kautta kuin tiedätkö, siitä perus vaan elämisestä. Ja sitten tietenkin ihmisten poislähdöt siitä sun perhepiiristä, ne kanssa on usein aika avaavia, niin kyllä sama itse mulla. Ja sitten jollain tavalla mä oon ollut lapsesta jo tosi outo. Tai mulle ne on ollut ihan selvä pässiliha, mutta että jollain tavalla hyvin semmoinen erikoinen. Mä oon tehnyt vaan majoja metsää ja sä tykännyt leikkiä mun mielestäni oikealla koiralla, vaikka se oli leikkikoira meni vaan siellä, pyöräilin ja kävin siellä metsässä ja luonnossa ja tunsin jotenkin, että siellä mulla oli tosi turvallista. Ja sitten kaiken näköiset harrastukset on mulla yleensä ollut aina tosi semmosia. Kaikenlaisia. Musta tuntuu, että semmoinen step by step. Sit mä oon aina rakastanut ihan hirveästi satuja, tarinoita, jotenkin Harry Potterit, kai avatarit. Niin mulla on ihan semmoinen tunne, että ne on osa mun elämää. On. Ja mä uskon siihen, että kaikki elokuvat perustuu tosi tapahtumiin tavalla tai toisella. Aivan sama. Mullekin on vähän junnattu, että jotkut Disney-tarinatkin, en ehkä halua sakottaa liikaa Disney-tarinoita, vaan semmoiset oikein, että mä oon rakastanut saduista kaikki nämä tuhkimot ja ne on ollut mulle tosi opettavaisia tai semmoisia. Ja sitten niissä on aina ollut semmoinen joku tietty polku. Joo.
että niinku semmoisen hyvän kautta voi löytää ja sit niinku että tavallaan niinku että vaikka mä sanon että tarvii niinku olla mitään vastakkaisasettelua, mutta tavallaan että kyllä ihminen siinä on sellainen ihmeellinen, että kyllä sen niinku aika sellainen tosi syvälle pitää mennä ja vähän semmoisen jonkun vaikka semmoisen pahuuden kautta se löytää sen hyvän voiman. Kyllä, ja sitten kun kaikki paraneminen ja puhdistuminenhan tapahtuu matalissa energioissa, no niin, niin se vaatii tavallaan sen jonkun niin sanotusti vähän niin kuin boostin sinne, että niin, sä pääset sinne, kohoamaan. Just joo. Näin, joo. Ja sitten mulle ne tarinat on myös ollut niinku semmosia, ja sadut niinku tavallaan, niin ne on mulle ihan puhdasta kanavointia ollut tavallaan myöskin siinä suhteessa, että aina ne kuitenkin on, niissä on se kääntynyt se kelkka. Kyllä. Ja semmosia manifestointeja tavallaan, että vaikka nyt tuhkimossa, että sit kun se on siellä lintujen kanssa laulanut ja ollut ihan, että se paha äitipuoli oli sille niin hirveä, niin sitten se on kuitenkin niin kuin, että se haluaisi mennä niihin tanssiaisiin. Ja niin. Että tavallaan ne on mulle ollut niin kuin jotenkin sellaista selvää, että kun sä oikeasti oot siinä sun sydämes äärellä, niin ne asiat tapahtuu. Nimenomaan, ja sitten kun kuuntelee sitä sydäntä, eikä välttämättä järkeä, koska järkihän koittaa tosi usein jarrutella. Kyllä, kyllä. Ja olen kyllä ollut siinä järkimaailmassakin, niin kuin, että ehkä se, että tavallaan niin kuin sen varmaan ollutkin niin, että sitten mä myös ajattelen sillatti, että mitä kovempaa se sun valoskin on, niin sitä mustempia asioitakin sieltä on pitänyt vähän elämästä purskahdella pois. Nimenomaan. Ja eihän sitä tuu tilaa sille valolle. Ei, jos se on niinku ihan, sitä, kyllä. Ja itse koen tosi vahvasti sen, että niinku tavallaan mitä isompi vastoinkäyminen on, niin sen enemmän se tekee sitä tilaa. Kyllä. Ja sitten kun löytää niin siitä vastoinkäymisestä sen niinku siunauksen, niin siinä on se taika. Juu. Eikä jää vatvoa siihen, että miksi mulle tapahtuu näin. Tai... Juuri. Mutta sillekin on ollut se, niin kuin se aikansa. Kyllä, kyllä. Muistan just kans semmosia, että, niin kuin, että jotenkin ihan, että mä olin niin kuin, tavallaan, että mun piti tulla semmoinen niin kuin, tietynlainen kiukku tai viha siitäkin, kyllä, että miksi mulle näin tapahtuu. Kyllä. Että mä en ole ansainnut tällaista. Mutta sitten kun mä pääsin siitä kirjoittamaan. Niin. Sitten ja sitten sähän oot ansainnut kaiken niin, hyvän. Mutta se, että tavallaan jotenkin itse tajus ja pääs irti noista kaikista vastoinkäymisistä just sillä, että mä tajusin, että niillä oli tarkoitus. Eikä enää niin kuin ollut ehkä niinkään uhri. Juuri näin. Ja jotenkin uhriudu. Niin. Että sama esimerkiksi, että mä tiedostan olevani ihmisenä nöyrä, mutta en nöyristä. Just tämä. Mä oon kokenut senkin, että mä oon kynnysmatto. Mutta sitten se, että sieltä on päästy tähän. Niin kuin, että tavallaan en mä nyt sano, että mä mitenkään ylpeä oon niin kuin ihmisenä tai mitään, mutta mä oon ylpeä mun saavutuksista ja siitä, että mihin pisteeseen mä oon ihan omalla sisäisellä työskentelyllä pistänyt itteni. Kyllä. Että se on just tavallaan. Joo, ja jos sulla on ollut toi kynnysmatto, niin sit mä oon ollut taas varmaan semmoinen niin kuin naismaailman bitch. Okei, kato sitten tässä on tämä yin-yang. Kyllä. Mutta se justi, että jokaiselle meillä on se oma tarina, mitä me voidaan kertoa eteenpäin. Kyllä. Ja just tavallaan sillä saada niin kun ihmiset pystyy samaistumaan siihen meidän tarinaan. Ja sitten ehkä rupeaa sen myötä tekemään niitä omia oivalluksia. Joo. Ja tuosta mulla on vielä mun ehkä yksi kans, niinku ihan yksi super voimakas elokuva on kans Wonder Woman. Mä en oo itse sitä katsoa. Musta tuntuu, joo, että mä oon ollut sekin. Joo, niin. Todellakin sä oli. Joo. Ja siis jostain syystä tätä nyt tuodaan koko aika mulle, että sano tää. Niin siis, ootko nähnyt lasten elokuvan Monsterit Oy? Kyllä, joo. Ihan best. Joo. Niin mun siinä lapseni, mä lähetän samalla hänelle terveisiä. Joo. niin. Hän risti itsensä, hänen ensimmäiset sanansa oli, hän
taputti itseään rintakehään ja sanoi buu buu. Ihan. Ja siinä oli buu nimeltä oleva. Joo, tyttö, niin jolla oli samanlaiset saparot kuin joo, hänellä. Ja mä oon vaan ollut pallomasi. Mutta siis siinäkin, mikä tarina, mennään monsterilasta ihmisten niin kuin, tai lapsien luokse pelottelemaan, koska halutaan energiaa sähköä varten. Ja sitten siinä lopussa tajutaakin, niin kuin, että naurusta saa paljon, paljon, paljon enemmän sitä. Energiaa, niin, jep, juuri ja, näin. Ja siinä, siis niin kuin, tämä on niin siistiä, että lasten eteen tuodaan tommonen, että tavallaan ne jo ymmärtää sen, että ilosta tulee paljon enemmän, niin kuin energiat värähtelee paljon korkeammalle kuin vaikka pelosta. Kyllä. Juuri näin. Niin se on mun mielestä jotenkin, sitä on tuotu mulle nyt ihan sikana. Niin kuin, juu. Musta tämän leffan sanoma. Juu. Et jotenkin. Juu. Ja se, että saanut sen ilon, rauhan ja rakkauden asumaan sussa. Kyllä. Niin kuin, ja et monet on niin kuin, ainakin, mitä mä oon tosi myös kiitollinen muista tämmöisistä alan ihmisistä, on ne sitten harrastajia tai tosissaan tekeviä tai ammatikseen tekeviä asioita, niin tavallaan niin on sitä just sitä rakkauden voimaa, mutta sitten mulla on jotenkin aina niin tarve sanoa niin ilo, rakkaus ja rauha, niin kyllä, ne kaikki kolme. Että niin et se ilo on niin, se on niin monen matalan energian ihan hirveä hyvä syöpäläinen. Kyllä. Ja mä huomaan sen, että mulle tuodaan tosi paljon sitä, että mä nauratan porukkaa, vaikka mä en koe olevani siis mitenkään koomikko tai mitään, mutta mulla on opas, joka on ehkä vähän semmonen. Juu. Niin jotenkin hauskasti niin kuin aina huomaa, että jos joku on vähäkään matalissa energioissa, niin sit mä sanon koko ajan semmosia juttuja, mitkä niin kuin oikeasti toinen nauraa ja sit se energia niin kuin alkaa kohoamaan. Juuri näin. Joo, meillä on ihan siis mun lapseni ja mun perheeni on niinku mulle ihan semmoinen niinku, että voidaan niinku ihan rauhassa sekoilla. Heidän mielestä mä oon aivan sekasia, tiiäks, niinku, ja se on ihan fine. Ja me ollaan monta kertaa ajatellut, että me voitaisiin tehdä perhe. The Martinero, tiiäks, niinku tällaista YouTube-videoita vaan ihan tästä meidän kaiken näköistä sekoilusta. Kyllä. Ja siinä on ihan samanlainen, että siis meillä tulee itku ja suuttumus ja raivoja, mutta aina loppujen lopuksi me nauretaan. Joo, kyllä. Ja se on musta tuntuu, että sit se on niinku... Miksi mulla tulee mieleen seuraavan perhe? Juuri! Siis niin tästä terveisiä jollekin mun asiakkaalle, joo, koska he on myös sanonut seuraavan perheestä vähän same vibes. Kyllä. Mutta se oli hyvä sarja kyllä. Sitä oli hauska seuraa. Juu, juuri et näin. Että mä olisin ainakin tilaaja sitten teidän kanavalla. Ja ja sitten ehkä myöskin sellainen, että mikä mun niinku tässä nyt agenda on ja miksi mä oon sutkin tavannut, niin että nämä asiat ei ole niin vakavia. Nimenomaan. Ja että me saataisiin sitä, sitä. Totta kai on niitä. Mutta et myöskään niinku siihen suruun tai siihen kiukkuun tai siihen uhriutumiseen tai niinku mihinkään niihin tai niihin syvissä vesissä olemiseenkin ei jäisi jumiin. Niin. Ja siis niille on se hetkensä. Juu, ne pitää, ei, niitä ei voi lakasta just maton alle. Kyllä, ei. Joo, ei voi olla niin kuin koko aika vaan sitä tähtipölyä. Ei, niin kuin, ei tai todellakaan. Sitä nauroa ja iloa. Ja, tiiäksä, et, joo, mä oon myös senkin tehnyt. Muistan tosi, ehkä se on ollut mun varmaan niin kuin tapani myös selvitä niistä asioista, niin monet sanoo mulle, että, niin kuin, että miten sä voit olla noin vaikeana hetkenä noin iloinen. Mm. Mutta ehkä se oli se myöskin, että sillä pystyi niin kuin sitä myös sitten jollain tavalla suojaamaankin itseään. Nimenomaan. Mutta sitten kun niin sanotusti esirippu laskeutui, niin sitten mä menin sinne koloon itkemään niin, kuin niin että tiiäks, niin kuin ihan juuria, niin mä ajattelin niin, että verenkierto vaikka lakkaa. Kyllä. Joo. Ja sit kun se on niin tärkeää myös antautua niille matalille energioille, kyllä, koska niillä on iso merkitys. Joo. Mutta se, että sitten sieltä on vaikea päästä ylös, jos siihen jää jumiin. Mm, juu. Mutta itse olen ainakin huomannut tuonne, että niinku luontoyhteys, niin se on, siis se vaan niinku hiljentää mielen, se hiljentää niinku
kaiken semmoisen, että mä en jaksa tai mua ahistaa tai ihan kaikki. Se on niinku sitä, varmaan mulla on kohta kaikki videot vaan sitä, että menkää luontoon. Juu, niinpä. Sitä tuodaan ja tossa paljon. Mun täytyy kyllä Minna sulle sanoa justiin toi, että nyt mä niinku samalla tästä, kun tämähän on tällaista vuorovaikutteisuus oivaltamista, niin mulla on aina, mä jossain kohtaa muutin tonne aivan niinku pieneen kylään ja siellä mulla on niinku metsät, tosi iso metsä takapihalla ja niin kuin luonnon vedet on sellainen, että pääsen oikeasti niin, että ei ole semmoisia rantoja, missä on kauheasti porukkaa. Ja kun mä teen kuitenkin vielä niin kuin tätä niin sanottua päivätyötä, niin mun on niin kuin, että mulla se luontoyhteys on se, että mä menen sinne kotiin. Kyllä. Että se on niin sama luonnon ollut keskellä. Joo. Niin kuin, että mun olisi kyllä tosi vaikea enää muuttaa niin kuin kaupunkiin. Joo. Ja siis vaikka Sibelius on tehnyt tiäksä niin kuin musiikkinsa niin keskustan ytimessä kuin tiäksä niin kuin Korpimetsässä ja tullut ne kaikkein luovimmat, mut mä huomaan, että mulla on siinäkin niin kuin semmoinen huolensa. Mä rakastan, että mun liike on siellä Turussa ja mä pääsen sinne keskustaan ja näin, mutta sitten taas mutta sulla pitää toinen olla se suoma lataamo. Niin juuri, sanotus. Ihan kun pistettäisiin semmoiseen telakkaan ja sitten mä en oikein niin kuin pysty sinne. Anteeksi kaikille mun ihanille ystävättärille, että mä en aina pysty heitä oikein. Niin kuin musta tuntuu, että mä en kutsu enää ketään mun sinne mun pyhättöön. Niin, tiedäksä, että on vaan mun semmoinen pieni turppa. Niin, ihana. Ja siis toi on ihana, että on mahdollisuus siihen, koska mä huomaan, että mä oon niin kuin koko ikäni asunut kerrostalossa. Sitten me päästiin rivariin. Mutta takapihan takana heti autotie, tai siinä, joo, ja sitten on niinku, molemmilla puolilla naapurit, niin mä huomaan, että se oli niinku hetken kiva, ja nyt joo, mulla on silleen, mä haluun korpea. Aivan, niinpä. Ja se tuli oikeastaan henkisen heräämisen jälkeen, ja sitten kun tajus, että kuin ihanaa saares mökillä oli, että siellä, niinku, se oli oikeasti semmoista. Joo. Ja mä oon niinku käytännössä koko kesäkauden niin ilman kenkiä. Ja, niinku. Joo, toi on kans yksi. Ja sitten voi mennä kelillä kuin kelillä siihen omalle pihalle tepsuttelemaan. Niin. Ja sitten mä oon tämmönen, kun mä kans sit kaikki ötökät haluaisin niinku pelastaa siihen, mulla on ihan hirveästi pihalla, niin tiiäks kaikennäköisiä perhosia ja kaikkia. Ja sitähän mä hommasin, tiiäks tämmöiset sähköruohonleikkurit, no eihän ne akut kestä ollenkaan, mutta kyllä niinku, siis ne kaikki, kun ei oo niillä sillä pensalla leikattu sitä nurmikkoa, niin tavallaan ne kaikki ökkiäiset tykkäisin olla. Niin kyllä mä nytkin viime kesän oli jo laitoin jonkun Instagram-päivityksenkin, että hommaisiko nyt vaan lampaat, kun nämä sähköakut kai lataudu tarpeeksi tökkii vaan. Niin just kans semmonen, että sit se, tiedätkö, että kun mä oon sen sähkön leikannut sen nurmikon ja siellä justiin on niitä, tosi paljon niitä tyyppejä asustelee, niin sitten musta tuntuu, että mun on niin hyvä niin myöskin siinä maaperässä olla ilman ja kenkiä ja tiedäksä. Niin kyllä, että, kyllä. Niin. Mutta Anttille, kuin hyvä siinä olisi olla niiden lampaiden. No sitäpä! Vähän pursu lampaan kakkaa varpaiden välissä. Se on hyvä, se niin kuin pehmentää ihoa. Kyllä. Sitä voisi siitä ihan vaan tehdä pienet. Joo. Mad maskit myöskin. Ihanaa siinä aurinkossa häntä kovettaa ja sitten rapsutella pois. Joo, ja eikö lannahaju ole kuitenkin runsauden tulon? Oh, no, ajattele, kun sitä olisi piha täynnä. Niin sitä. Oi, jo, tässä se ilo tuli. Miten se menee tasanontaan? Niin. Niin paljon massi, että paskalle taivu, eikö paljon? Oi. Oi, oi. Oho. Oi. Kyllä. Joo. Ja ehkä yksi vielä mun pitää sanoa tuosta niin kuin mun matkastani, niin yksi mun tosi iso isosti avannut asia on myöskin tuommoinen Perun matka, mistä mä haluan nytten toivottavasti jonain päivänä Päivi Kaskimäki kuulee tämän kanssa. Mä oon ollut Päivi Kaskimäen kanssa ja muiden ihanien Tiina Pitkänen ja muita kaiken näköisiä ystävättäriä siellä tapasin, niin sitten se oli kyllä kans semmoinen aikamoinen matka, missä mä näin niin kuin ensi kertaa niin sanottuja näkyjä tai semmoisia, niin kuin, että mitä siellä on tapahtunut, Matsu Pitsulle ja kaikkia.
tiesin, että sitten ne elämät on siellä ollut ja kaikki, miten meidän tähtiauttajat ja muut on olemassa. Ja tota noin, niin se oli kyllä, joo. Ja sen jälkeen mä sain aika voimakkaan, menin tekemään töitä ja takaisin ja sain tosi voimakkaan semmoisen kiputilakohtauksen sen matkan jälkeen. Ja tulin aivan punaiseksi ja mun kädet tuli ihan tulipunaiseksi. Sitten mulla tuli ihan niin kuin kauheat patsa ja joudun menemään vessaan ja oksennus ja ripuli ja kaikki teoksia. Ja loppujen lopuksi mä lyhistyin vaan siihen, niin kuin, että kipu oli niin kuin vatsas ihan järjetön. Ja lyhistyin vaan siihen maahan ja sanoisin, että mun työkavereille silloin sille, että nyt jos mä lähden täältä, niin lähettäkää mun lapsilleni terveisiä, että nyt ei niin kuin, että mä rakastan heitä, mutta nyt mä en enää, niin kuin, että mä vaan haluan tämän kivun pois. Ja sitten he oli kutsunut ambulanssiin ja sitten ambulanssi oli viivästynyt aika kauan siinä meidän työpaikan pihalla ja sitten tietenkin mun työkaveritkin oli vähän hermostunut, että että mitäs nyt, kun ei se lähde mihinkään liikenteeseen. Ja siellä mulla sitten se kipu alkoi jo hellittää, kun se jonkun aikaa kesti. Ja mä kyllä kuitenkin kaiken mä osasin sanoa, kuka mä oon ja tiedäks kaikki. Että kyllä mä niin kuin koko ajan tiedostin ja sitten tosi paljon kaivoi multa suonta, että he sais mut niin kuin tippaa. Ja ei, siis mä olin vetänyt itteni aivan niin kuin, että ihan. Ihan niin kuin, että kaikki oli niin syvällä, että eivät saaneet sitä neulaa. Ja sitten kun mä pääsin sinne, kun mä olin tullut sieltä perusta, niin totta kai mulla nyt luutin, että mä oon joku, tietenkin tullut matkalta joku tämmöinen virusmuhun tai jotain, tiedäksä. Ja vähän liikaa kokkeli vetänyt sieltä jotain. Ja mä jouduin sitten semmoiseen eristyksiin ja sitten siellä eristyksissä, niin sitten tulee joku hoitaja siihen tai joku, niin mä sanoin, että sit se kysyy multa, että onko mun kaikki hyvin, niin mä sanoin vaan, että joo, ei mua enää saatu mihinkään mua, kun tuohon ihan sikana tuohon ranteeseen, tai kun tuohon tähän niin kuin käsivarren taipeeseen, että, niin kuin, että aivan vitsisti pistää siihen, että mikäköhän siinä oikein on, ja jotenkin oli aika sellainen heikko, niin sit kun mä katsoin, niin se oli ihan sellainen kauhea patti, tiedätkö, niin se oli, sit se rykäsi sen pois, se oli ihan, että se on jotenkin ihan väärin laitettu ja tietysti ja kaikkea. Että semmoisen niin kuin myös omassa, että mä oon niin kuin paljon nähnyt ympärillä niitä rajakokemuksia, mutta sitten mä myös oon kokenut sen myös itse. Joo. Ja sen jälkeen, sit mä en enää pystynyt pidettämään näitä juttuja. Oliko se niin kuin jollain tavalla joku tosi voimakas puhdistautuminen? Se just sen mä luulen ehkä, tiedäksä kyllä, mutta samaan aikaan jollain tavalla. Siinä mä taas jollain tavalla niin kuin synnyin jotenkin niin uudelleen. Joo, tulee vaan kylmiin väliin. Kyllä, että kyllä mä jollain tavalla, mua aina kans kissat resone, kissaeläimet, niin ei kai niillä turhaa jotain, mitä 9 henkeä. Niin. Kyllä niitä tässä on käytetty. Joo. Jäljelläkin on vielä. Kyllä varmasti on monta. 19 henkeä. Niin. Niithän on niin. Ne tulee vaan niin kuin lisää niin, sitä mukaan, joo, mitä niitä lähtee. Kyllä. Joo. Vitsi, toi oli kyllä siisti kokemus. Joo, mutta siis en tarkoita sitä. Kaikilla on tietenkin, niinku, että kaikilla on niin, mäkin olen jotenkin aina ollut sellainen, että sit kun on näihin tietoisiin asioihin niinku, jotenkin niinku, pysähtynyt ja näiden äärellä ollut, mä oon rakastanut kuunnella tosi monien kanavoitsijan juttuja ja tuntemattomampia ja tunnettuja ja sitten kun mä oon saanut tavata heitä, niin aivan mahtavaa ja fantastista ja jotenkin aistii niitä energioita. Mutta niinku, just se, että mä oon monesti aina ajatellut, että vau, niinku, et, wow, tolla on niinku, tolla. Mutta jokaisella meillä on niinku, sit ne omat juttumme, mitkä tuo meitä sitten kohti sitä. Niin. Ja sitten just toi, että itse ajattelin ainakin polun, tai niinku ennen kuin mä edes olin herännyt mitenkään tähän todellisuuteen, niin mä luulin, että mediot on vaan niinku, että niitä on vaan osa. Että joillain on vaan se kyky. Juu. Ja sitten tavallaan, että ja ehkä ainakin on sama mulla, että mä ihailin vaan niitä. Joo, tiiäksä. Ja sitten jotenkin semmonen, niinku, mä kyllä ajattelin, niinku, että höpö tyyppi. Niin, aivan. Kunnes sitten itse koki, että hetkinen, että mä voin kanavoida. Mutta sitten kun mulle niinku aukesi tämä puoli, niin mä tajusin, että me oikeasti ollaan kaikki, silloin kun mä synnytään, niin avonaisia tälleen. Ja se oli mulle se niinku suurin
mullistus, että mä aloin vähän niin kuin vielä enemmän niin kuin tonkiin ja kiinnostua tästä jutusta ja jotenkin se oli ihan käsittämätöntä. Joo. Mutta se, että aukeeksi jokainen näille jutuille tässä elämässä, niin sehän on vähän sielusopimuksellinen asia. Niin, juuri näin. Ja sillekin niin kuin hyvä. Että niin kuin, et jos ne tuntuu niin kuin aivan höpö jutulta, niin antaa sillekin niin kuin niin. Vaukon, niin. Ei, niin. Niin, kuin, niin. Ja mäkin olen tiedäkö, niin että et toiset on taas semmoisia herkempiä. Mulla on ehkä enemmän semmoinen, niin kuin, mä silti haluan pitää aika semmoisen perusihmisyyden hauskan juurevuuteni, tiedäksä, niin kuin jollain tavalla semmoisen. Niin kuin, mutta sitten ne on mulla kulkee koko aika niin kuin rinnalla tässä. Joo. Yhtä lailla, niin kuin, että et ehkä mä niin kuin teen vaan asioita joltain erilaiselta kantilta katsoen. Ja siis nimenomaan se, sen takia se luontoyhteys on tosi tärkeä, että sä pystyt niin kuin suoriutua tästä elämästä ja nauttia siitä. Kyllä, mutta sä pystyt niin kuin myös suorittaa sitä. Niin. Omaa sielun tehtävää, mikä se nyt onkaan kelläkin. Juu. Mutta et tavallaan, niinku, että sä pystyt olemaan niinku molemmissa. Sä pystyt elämään tässä elämässä, mutta sä voit olla se semmoinen suuri henkinen olento, mikä sä sun sisältä oot. Juuri. Ja se ei tunnu yhtään sekopäiseltä. Juu, juuri. Ja se on niinku, juu, niin, osa. Niin. Koska kyllä meistä kuitenkin, niinku, mä väitän nyt suurin osa kuitenkin kattoo. Kaiken maailman Aquaman-elokuvia ja mun rakas veljeni on ihan joku Metallica-fani, tiedäksä, ja kaiken maailman Tarantino-leffat niin kuin rakastaa katsoa. Joo, mäkin voin niitä katsoa, mutta tiedäksä, että tota noin, ja on ollut joskus ihan tosi mielelläänkin katsonut ja kaikkea, mutta tota noin, niin Taru Sormusten herrat ja kaikki, että yhtä lailla mä kuitenkin koen, että ne on niitten niitä lähteitä. Kyllä. Ja joku Metallica, niin onhan ne nyt kanavoinut niin. Niin. Ja silti vaikka se, he saa näyttämään sen mustalta, sen musiikin ja kaikkea, mutta sehän on niinku ihan parasta. Niinku tosi monet muusikot, kaikille teille terveisiä, ja ne on niinku niin suuria lähteitä. Kyllä, kyllä. Samaan kuin taiteilijat, jotka maalarit maalaa, niin. Ja mä oon monesta semmoisesta. Tai runoilijat, tai mitkä vaan. Niin, ja mä oon monesta tämmöisestä muusikosta, kenellä on oikeasti todella henkistä sanomaa. Niin mä oon miettinyt, että tietääkö ne, että onko ne henkisiä, vai kanavoiko ne tietämättään. Niinpä. Ehkä sekä että. Niin, koska se on jotenkin ihan käsittämätöntä, että joku. No Kisun mysteeri, se on ollut mulle niin kuin mun polun alussa semmoinen. Niin kuin. Semmoinen joku ihan tajuton päräytys siitä tuli mulle. Joo. Ja mitä kaikkia näet nyt on, niin jotenkin ihan sitä vaan kelaa, niin kuin, että tietääks noin, niin kuin, että ne on puhtaita kanavia tossa. Niin kuin. Niinpä. Tai sitten taas ne voi olla niinkin päin, että just niin kuin, että sulla on käynyt tollain. Mulla on taas sitten silloin, kun mulla on tässä nyt viimeisinä voi vaikka semmoisia kertoa, että tiedätkö, niin kuin, että äidille on tullut tosi nuorena niin kuin Alzheimer, alkoi dementiasta. Sitten isä oli niin kuin hänen hoitajansa ja kaikkia. Ja sitten isä menehtyi ja sitten äiti tietenkin sitten ennen kuin isä menehtyi, niin meni hoivakotiin. Muistan, kun äiti meni sinne tai saatettiin hänet sinne hoivakotiin ja sitten isä menehtyi, niin sitten niin mä kuuntelin illan kappaletta, kelle mä soitan. Joo. Ja hanat auki niin, mä paruin automatkat, että terveisiä vaan kaikille silloin liikenteessä olleille. Mulla on niin kuin autoilu on jotenkin kanssa semmoinen juttu. Me lasten kanssa on tosi paljon mentyjä ystävien kanssa Lappiin ja Norjaa ja tiiäks, niin auto on ihan semmoinen maaginen. Meidän toimisto, niin ja sit niin justiin taas, että sit se sai sen, niin kuin sen ihmisen tunteen myöskin tulemaan. Että kyllä musiikilla voi olla niin siis moninaiset vaikutukset. Siis musiikilla ihan järkyttävä vaikutus. Joo, ja siinäkin voi olla sellainen, että se oli vaikka laulo jotain parisuhdetta, niin mulle se oli niin kuin ihan, että kyllä mä nyt perheessä soitan. Niin. Ne on niin kuin lähtenyt tavallaan. Niinpä. Tietyllä. Ja se on joku biisi vaan niin kuin, se vaan niin kuin
yhtäkkiä vaan huomaat, että kyynelkanavat auki. Kyllä. Mutta tässä on myös yksi syy, minkä takia mä tosi vähän niin kuuntelen radioa, koska mä en pysty vaikuttaa siihen, mitä sieltä tulee. Koska musiikissa on myös järkyttävän suuri voima siihen, missä energioissa me itse ollaan. Et jos on tosi jotain sanoma tai jos sävel on tosi alakulosta, niin sitä se vetää meidätkin mataliin energioihin. Se on just näin. Mutta sitten se on myös jännä, että mä en kans laita välttämättä radiota aina päälle niin kuin autossakaan, mutta viime elokuussa niin me lähetettiin matkaa mun tyttären toinen koira, tai edesmennyt koira, niin se, hän oli niin kuin semmoinen mimmikoira, joka oli hänen ensimmäinen koira, ja hän oli omin rahoilla sen ostanut, ja sitten kuoli ihan vanhuuteen, mutta tai saatettiin hänet sitten matkaan, ja lähdettiin viemään häntä kaunina ja lopuisena päivänä kohti sitä eläinlääkäriä, ja toiset koirat oli meidän autossa mukana, ja radio oli ihan kiinni. Me oltiin siinä ihan rauhaksi vaan ja ihan hiljaisuudessa. Ja sitten mun tuli voimakas tunne, että meidän pitää laittaa radio auki. Ja samaan aikaan, kun mä avaan sen, sieltä alkaa soida Riannan You're Like a Diamond-kappale. Ja molemmat mun tyttären kanssa hanat auki. Joo. Ja se on mun tyttären ihan todella voimakas semmoinen niin kuin voimabiisi. Että aina kun hän on vähänkin diiveis, niin sitten... Mä oon itseasiassa laulannut sitä tosi paljon kanssa joskus. Wow, sitten. Just! Niin silloin kyllä kans, että kyllä sieltä radiostakin voi tulla joo, just ja siis, se. Mutta yleensä... sitten sieltä tulee niin paljon sitä mainostajaa ja sellaista. Ja sitten just kun tulee silleen, niin kun tämä nyt alkoi puhe, niin vaihdetaan kanavaa, niin sitten sieltä tuleekin yhtäkkiä just joku semmoinen, tämän takia mun piti vaihtaa se kanava. Kyllä. Mutta tosi harvoin niin kun kuuntelen muuten, että mulla on joko mä oon hiljaisuudessa, varsinkin töitten jälkeen, ja jos on kohdannut paljon ihmisiä, niin sitten on niin kun hiljaisuudessa, mutta sitten välillä mä kuuntelen just jotain kunnon voimabiisejä sitten silleen, että laittaa jostain Spotifysta soimaan, että se on jotenkin niinku... Mut sitten nämä ei kuitenkaan poissulje sitäkään, että me ollaan siis mun tytön kanssa ihan älyttömiä myöskin Jokela Saarisfaneja, terveisiä NJR:lle. Eli niinku, tiiäks, et joskus vaan niinku ihminen tarvii sellaista, niinku, että vitsi, ne läpät on niin, että ne saa sut vaan, niinku, että vaikka sen niinku ihan... tyhmimmänkin hetken kestä, tai joku Jaelon ja Annin aikoinaan tai jotain, niin kuin, että ne vaan saa sut, tiedätkö, se keskustelu niin kuin nauraan, tai tiedätkö, niin kuin, että ei vitsi, noi on sekaisin. Muhun on aina uponut Viki ja Köpi. Joo, ja siinä on, tai hei, just näin. Se on niin kuin, vielä kolmas todella kyllä. Kova, ja itse asiassa töissä me kuunnellaan aina Viki ja Köpi. Joo, kyllä. Että siinä on niin kuin... sellaista juttua, että niinku, et ihan sama, millä tuulella itse on. Juuri näin. Niin siinä on ihan sama. Mä uskon, että ne on niinku yhtä lailla semmoisia oman elämän kanavoja, mutta ja. Vaan lyömme sinne eetteriin ja saa ihmisille jäksen. Ja sitten kun se on myös se niiden energia, mikä niistä lähtee, niin se, että jos sä oot matalissa energiassa, heität jotain vitsiä, niin eihän se, niinku, eihän se välitä hyvänä. Niin, sitä justiin. Mutta sitten kun ne tekee sen jotenkin, niin puhtaasti niin, siitä, kyllä. Että ne on oikeasti läsnä siellä. Niin, niin. Ja kaikkea. Joskus vaan jo niiden niinku, juontajien niinku, joku naurukin, joo, kun jo. Se oikein se Viki rupeaa niinku, nauraa, niin jääks niinku. Tai mä sekoitan ne kyllä joka kerta. Viki on se kikkarapäinen. Kyllä. Niin Vikin nauru saa mut jotenkin ihan niinku, että sitten vaan niinku voi, että sit vaan rupeaa naurattaa. Kyllä. Niin. Joo, mulla on itse asiassa mun henkioppaana semmonen, kenen hautajaiset avasi mulla kaiken tämän, niin hänen nauru oli eläessään sellainen, että kun hän alkoi nauraa, niin kaikki alkoi nauraa. Joo, se just näin. Niin toikin joo. On. Että kyllä näin ei ole sitten kuitenkaan niinku, kovinkaan vaikeita asioita, ja kun vaan niinku, ehkä toi sana, minkä mä oon niinku, Minnan kanssa löytänyt, niin on se, että me uskaltais mennä sillä johdatuksella. Nimenomaan. Niin. Ja se joka on... hetki. Joo. Ja joka hetki on joka hetki. Nyt nimenomaan, on se hetki. Että sä antaudut hetkelle. Juuri. Joo. Näin. Meidän slogani. Kyllä. Tuohon käteen. Kyllä. Ja heti meni taas maaliin. Kyllä. Me aloitettiin nämä videot, niin me vedettiin jo yläfeppa. Joo. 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 Se olisikin nolo, kun olisi vähän huitonut sinne ensin ohi.
mutta meidän ei tarvinnut selkeästi harjoitella. Pienen karsastuksen niin, takia. Joo. Mullahan on silmälasit siis hajataiton takia. Ilman koska mä sanoin. Ja mähän en näe enää mitään, koska musta on tullut tää mummo, niin myös mulla on tää ikää näkö. Niin justiin. Apua. Joo. Kato sit hyvä, semmonen syvä rauhoittu. Joo, just näin. Joo, siis mä oon kyllä niinku, sen jälkeen, kun suhun tutustu, niin on kyllä niinku, tuntuu, että joku pallo lähti pyöriin eteenpäin. Et mä odotan ihan superinnolla sitä, että ei... Mä oon ajattelut tota sun palloa tossa noin, että tossa siis se irtoo tosta telakasta. Kristallipallo siis tossa noin, niin joo, jännät sananvalinnat, kato heti. Mä oon aina sanonut, että en mä mikään kristallipallon hinkaaja oo, mutta tota no niin... Ja nyt alkaa tulla vahvasti, että mitäköhän me tosta saadaan esille. Joo. Ja siis hauskinta on se, että mä oon saanut siis toi yhdeltä piiriläiseltä, koska tossa siis on vähän säröillä toi alunen. Se on ihan ehjä, mutta se on vaan halkeen. Mä oon mennyt kuljetuksessa, niin hän sai siis uuden velotuksetta, niin se kysyi multa, että haluuks mä ton. Sitten mä sanoin, niin kuin, että no, voin mä sen ottaa tänne näin. Että eipä kovin rikkinäiseltä näytä. Joo, ei. Ja siis se, että mä en koe itse tohon kauheat vetoa, mutta mulla on semmoinen olo, että se pitää olla täällä. Aivan. Elikkä se, siitä on jollekin jotain. Niin kuin, kyllä. Joo, että tota, sitä on moni käynyt jo läpi ja sanonut, että näki siellä sellaista, tollaista ja tällaista. Mä olisin, että okei, hyvä juttu sulle. Yes. Että aika siistiä. Että miten toi on varmaan mun turvakristallipallo, kun mä teen tätä. Niin, kyllä joo. Aina katoo sitä välillä, niin mulla tulee jotain mieleen. Ah, sä sieltä. Sä lun... Sulla on... Oi, kyllä. Sulla on käsikirjoitus. Ja mä oon tyhmänä tehnyt näitä videoita, mä aina lonkaat heittää jotain ja sit sulla on heti käsikirjoitus. Joo, se onkin siellä valmiin. Voitko sä ottaa sen kristallipallon, jos me jossain muualla tehdään tätä? Joo, siis toi on vähän, siis toi oikeesti painaa siis ihan tuntomasti. Mutta toi nyt tuollaiset kahvakuulatreenistäkin menneet. Mun pitää hommaa sille semmonen oma kassi. Ja... Sitten pitäisi olla kyllä toinen, että mä tulin siellä kahden kristallipallon. Joo, kyllä, tasan. Joo. Tota. Apua, me ollaan kuin Siamilla. Niin, siis sulla alkaa ensi kuussa ne piirit. Yes. Ja piirit on lähtenyt aivan puhtaasti sellaisesta, että mä oon tavannut ensimmäisen YouTube-videon Minnasta ihan tässä vähän aikaa sitten, mikä oli sellainen video, missä puhuttiin kehityspiireistä ja jostain tämmöisistä. Ja tota no, niin mä avasin sen ja meillä on töissä aivan ihana yksi kans tämmönen, mä sanon häntä shamaanitomiksi, Ylisen Tomi, ja tota, hänellä on semmoinen hänen yrityksensä nimi kuin Selkäveitti Oy. Hän tekee energian kautta hierontoja ja mobilisaatioita ja kaiken näköisiä kodin puhdistuksia, maalinjoja ja muita. Ja se on semmoinen vähän erilainen, tunnistelee energioita. Ja sit mä lompsisin sinne Tomin huoneeseen ja sanoisin, että nyt on niin kuin, että meidän tämmöinen kehityspiiri meidän pitää tehdä. Ja sitten mä otin yhteyttä suhun ja sitten hän sanoi mulle kanssamaa, että onks mä ajatellut, että jotain piirejä pitää. No ei muuta kuin piiri pieni pyöri. Niin. Ja sä oot nyt itse asiassa tänään on tota piiri, jatketaan tästä kohta piireilyyn, mutta tota, kyllä. Ja sä oot käynyt yhdessä piirissä jo. Juu. Ja sekin oli niin hauska silloin, että sä koit, että sä et halua astua mun tontille. Ja musta tuntui, että mua työnnettiin koko ajan vähän taka-alalle. Että se vähän oli sulle selkeästi semmoinen, että sä osaat tämän. Joo, just näin. Mulla on ollut vähän sen jollain tavalla kuitenkin, vaikka kaikki ulkoltapäin näyttää silleen. Mulle aina sanotaan, että mä oon tosi varma ja itsevarma ja kaikki näytän, mutta näissä asioissa on tarvinnut kyllä vähän vahvistusta. Joo, ja siis sehän siinä on, kun ei tällä alalla ole ikinä valmis. Ei, siis todellakaan. Niin. Ei. Niin. Ja vaikka mäkin... Eikä ole mihinkään, mutta tähän nyt... kaikkein eniten. Niin. Ja sitten mikä mulla on niinku semmoinen kans, että kyllä mä niinku siinä on kyllä aina kans kiitollinen, että mä oon mennyt semmoisessa ohjauksessa, että mä oon voinut niinku mennä, että mä oon löytänyt sitä mun omaa heimoa, niin jonka kanssa, tiäksä, niinku mulla resonoi. Ja joku on tässäkin niinku jonkun matkaa ja toinen taas tulee ja niin, ja sitten joku jää. Niinku, että ei sitäkään kannata ottaa sellaisena, että niin. Et sit justiin, että
Minnon piirit resonoi, niin sitten käy täällä ja taakse. Niin. Niin ja mä, niin uskon, niin, mä uskon, että sä käyt täällä niin tasan sen, että sä saat täältä jonkun, mistä sä niin hiffaat tavallaan, että no niin, nyt tää on niin helppo viedä sinne tulkuun. Ja se, miksi mä niin kuin, no siis tää, sehän tuli kanavoituna mulle joskus huhti-toukokuussa, että rupeaa tulee ympäri Suomea piirejä. Joo. Ja tota, se tuli aika, ensinhän se tuli vähän silleen, niin kuin, että mä ymmärsin, että mä joudun vetämään niitä. Mä mietin, että mikä juttu tää on, että vähän niin kuin raskasta lähteä vaikka Lappiin niin kuin, silloin tolleen tälleen, niin kuin, että jos koko ajan reissaisi. Mutta sitten kun se tuotiin, niin kuin, että mä löydän ne vetäjät, niin sitten mä olisin, että tää on tälleen. Sitten tulikin niin kuin, jotenkin tosi semmoinen niin kuin, makea siihen. Ja se, minkä takia niin kuin, mä oon tosi iloinen, että nyt on ruvennut tulemaan, että nythän niin kuin, Lohjalla on piiri, nyt on Joo. Turussa ja nyt Mikkeliin on tulossa myös, että sinne just vetäjä laittoi, että hän vihdoin rohkaistuu myös pitämään niitä ja kysyy, että pääsisinkö sinne niin kuin, ensimmäiseen piiriin mukaan. Ja tota... Eli kyllä sä nyt kuitenkin rupeat reissaamaan. Niin kyllä, tavallaan joo. Ja hetken päästä niin, me aletaan kyllä niin, reissaoppihan porukassa niin, kaikki varmaan. Joo, ja huomenhan mä oon menossa Lohjan piiriin. Juuri. Niin kuin... Ja ihan ajattelin kyllä sitäkin, että toivoisin kyllä, että sinne meillekin tulisi. Kyllä mä jossain vaiheessa. Saadaan vai... nyt pää avattua 4.4. ekan joo, kerran. Ja... Hauska sinällä, että mulla on 4.4. itsellä aamupiiri. Aivan, no niin. Ja mun mielestä muutenkin se numeraalisesti on ihan 4.4. Joo, mulhan on se, että mä aina hiljennyn kalenterin ääreen ja sit mä vaan aina kuulostan, että mitä mulle tuodaan. Ja mulle tuodaan päivämääriä. Joo. Ja tuohon, mä okei. Okay. Ja meille tuotiin Tomin kanssa, että kuun... Joka ensimmäinen tiistai. Joo. Me ollaan siellä paikalla, tulkoon ketä tulee, mutta me ollaan paikalla. Niin teillä on niin iso se tila, sitä, että sinne mahtuu. Joo, ja sitten kun on tullut kysymyksiä, että mahtuuko ja pääseekö, niin meillä on tosiaan 284 tilaa. Että 110 on se meidän suurin aula tai kampaamotila, niin tota, mahtuu. Kyllä. Ja sen takia sitten, että... Mutta siinä kanssa samalla johdatuksessa, että aina on se oikea porukka. Kyllä. Ja jos on semmoinen, joka jonkun kuu tiistai sellainen, että tota noin, niin ei tule ketään, niin aina me voidaan sitten Tomin, kanssa, niin, siellä, Tomin kanssa avata hanoja. Meillä on molemmat rummutetaan ja maljoja ja enkelikelloja ja mulle ne äänet on niin kuin tosi, tosi semmoisia, millä mä pystyn jotenkin kauhean voimakkaasti saamaan. Sijoita. Ja se oli viimeksi, kun sä tulit, niin se oli jotenkin niin hauska, kun sä yhtäkkiä vaan sanoit, että mun sattuu ne äänimaljat tuolla autossa. Ja sitten mä olin silleen, että no, jos susta tuntuu siltä, niin haen ne sieltä. Ja sitten se oli tosi makea se juttu, mitä siinä tapahtui. Joo, että... kyllä. Et, niin kuin, ja justiin rumpuu ja kaikkea. Mutta mä pyrin siihen, että miten en aina sitten hauskasti tuleekin. Joo. Ja siis mullakin välillä tulee semmoinen, niin kuin piireissä tulee semmoinen tunne, että mä niin kuin kysyn, että otaks mä rummuun. Sitten saattaa tulla, että ei. Joo, juuri et se, noin. Että sitten niin kuin tavallaan, että useimmiten se tuodaan, että rumpu. Että mä oon niin kuin välillä jossain mentorointi-istunnossa, vaikka etänäkin yhtäkkiä, silleen, että oota, mun pitää hakea rumpu. Että sitten mä teen puhdistuksen niin kuin niin rummu sillä. Ja valokia. Joo, ja mullahan tuodaan tosi paljon sitä valokia sitä kanssa. Ja... Joo. Ja Minna sai mut myös siihen kyllä, niin kuin aina on tykännyt laulaa ja hyräillä, mutta sai mut kyllä niin kuin tosi voimakkaasti siihen lähteä mukaan. Ja se olikin sitten ihan, että wow. Lapseni kanssa olen sitä tehnyt ja meillähän on ihan huikea yhteinen kieli. Kyllä. Ja siis musta on hauska, kun mun 6-vuotias välillä vetää niin kuin, no, sijaan saksaa, mutta itse tunnistan, että hei muuten, mä oon vetänyt tuota samaa valokia, sama entiteetti, mitä siellä niin kuin on. Ja sit se on ihan mieletön beatboxaa. Kato, kun mun mies on beatboxannut silloin, kun mä oon ollut raskaana, niin se on beatboxannut mun mahalle. Ja sitten me keikkailtiin kimpas silleen, että mä lauloin mun mies beatboxas. Niin sitten meidän 6V on nyt ihan, se vetää kuule kunnon. Mä eilenkin kuuntelin, että itse se on kehittynyt. Aivan, joo. Mulle toi beatboxaaminen on ollut kanssa aina tosi. Siis kun siinä sadussa, kun kysytään siltä mummolta, että miksi sinulla on niin suuri suu, niin mulla on vähän se sama. Ihan. Siksi, että voisin... Tässä tapauksessa en syödä teitä, vaan niin kuin, että täältä pitää tulla jonkunnäköistä ääntä. Kyllä, kyllä. Oli se sitten nauruu tai laulua tai boksaamista tai mitä tahansa, niin se on tarkoitettu siihen. Juu, just näin. Joo.
Ja sitten varsinkin, kun jos on tarkoitettu, että on tultu tänne kanavoimaan asioita, niin jakakaa tietoisuutta. Juuri näin, juuri näin. Ja sehän noiden piirien idea on, että jokainen pystyy nimenomaan kehittämään sitä omaa sisäistä valoa ja voimaa. Joo, ja se oli se varmaan, mikä mullekin sitten niin, kuin niin voimakkaasti sussa resonoi, että se oli niin kuin heti, että mä en saata niin kuin tavallaan, että mä haluan tehdä, olla niin kuin tavallaan Minnan kanssa tässä valopyramidi piirijutussa, mutta mä niin kuin, se oli niin kuin välittömästi se, että mulla tuli susta se tunne, että, niin kuin, että juuri niin, että kehitetään sitä omaa, ei yritetä kanavoida mitään, niin. Mikä ei. Mitä se ei pysty ottamaan vastaan. Et mä ajattelen niin kuin niinkin, että multa joskus kysyttiin, kun lapset oli pieniä, että niin kuin, että no, aiotko sä viedä ne sinne hautajaisiin tai tiedätkö jotain, että meillä oli niin kuin syöpää perheessä, kun oli ihan pieniä. Niin, että miten mä niin kuin kerron sen. Aina sanoin, että lapsi ymmärtää juuri sen verran, mitä se siihen ikänsä pystyy ymmärtämään. Tai sillä niin kuin, kyllä. Sillä taidoillaan, mitkä sillä on siinä iässä, siinä hetkessä. Niin kuin, ja toinen voi 4-vuotiaana ymmärtää enemmän kuin toinen, ja tiedätkö sä niin kuin ja näin. Mutta sama näissä asioissa jotenkin mä koen, että on se sama, että mitä sun oma valo ei pysty ymmärtämään, niin sitä sä et sitten vielä tuoda sulle. Ei. Mutta. Ja sitten se aukeaa, niin kun se aukeaa. Niin, esimerkiksi tuo valokieli, valokieli tuotiin mulle noin kuukausi aikaisemmin, ennen kuin mä itse aloin tuottaa sitä. Ja se oli mulle ihan semmoista, Nyt sitten alkaa niin kuin loppumaan ja se kopeet. Joo, ja sitten kuukausi eteenpäin, niin joo. Mutta hei, onko sulla jotain, me rupeaa pikkuhiljaa, kohta alkaa piireily, niin onko sulla jotain, mitä sä haluat tämän videon katsojille sanoa? Hei, tervetuloa nyt vaan sitten ensimmäisen sinne Turun suuntaan katsomaan, kokeilemaan, aistimaan. Yhdessä me tehdään ihan mieletöntä työtä. Yksin me ei pystytä, yhdessä meissä on voimaa. Yhdessä jokainen kehittyy parhaimpaan mahdolliseen potentiaalinsa. Ei muuta. Siellä vanhan karkkitehtaan lumoissa ollaan suihkulähteen äärellä. Ihanaa. Ei muuta kuin hihasta kiinni tai jotain sähköpostia tai viestiä laittamaan. On kiva, että tietenkin, että kun on tulossa, niin laittaa vaikka, että on tulossa. Tai jonkun, että niin. Kuinka monta suunnilleen, niin me osataan vähän odottaa. Että tiedätkö, mutta että aina mahtuu. Kyllä. Ja sitten vaikka ollaan ulkopuolella. Niin. Kesällä on meillä nurmikenttä. Joo. Mutta sellaista. Mä laitan sun tiedot taas. Sun tiedot on 3. Nyt sitten tän jälkeen 3 videolla jo näkyy. Niin tämä on aika huipputyyppi. Joo, kyllä. Mä vaan haluun, että nyt lähtee valoverkko jakautuu. Kyllä. Mutta hei, ihanaa kun olit. Kiitos. Ja meidän yhteistyö tavalla tai toisella kyllä jatkuu vielä. Ihan varma. Joo, tää huikea. Mä uskon, että meillä tulee kyllä jonkunnäköinen podcast. Ei voi tietää. Tai ehkä radio. TV-ohjelma. Niin, ei voi tietää, mihin tää homma menee. Mut hei, ihanaa päivänjatkoa teille ja muistakaa rakastaa. Samaa. Moi moi!